Morjes morjes. Eli taas ollaan Preppi Seriesin videosarjan kuvauksen parissa. Eli heti alkuun voi olla, että nyt näitä videoita katsoo joku, joka ei ole aikaisemmin mun kisamatkojen mukana ollut ja ollut seuraamassa podaamista, niin kerron vähän kuka oon. Eli nimi on Pauli Pöyhiä. Mä oon kilpaillut kehorakennuksessa vuodesta 2009 saakka. Siihen aikaan oli noviisit vielä. Piti kilpailla ensin noviiseissa ja sitten sen jälkeen pääsi vasta SM:ihin kilpailemaan. Ja olin 21-vuotias, kun kilpailin ensimmäisen kerran ja kilpailin -90 kilon luokassa silloin. Ja siitä tähän päivään saakka tai tähän vuoteen saakka niin olen sitten kilpaillut vähän miten sattuu useampia kertoja jo. Eli suhteellisen pitkään on kilpailu kehorakennuksessa ja viimeisimpänä vuotena 2022, eli 4 vuotta sitten kilpailin ja silloin voitin Suomen mestaruuden plus 90 kilon sarjassa ja nyt olisi tarkoitus taas 4 vuoden tauon jälkeen kilpailla uudestaan. Ikää on 38, jos oikein muistan ja pari vuotta vielä menisi, pääsisi Masterseihin kisaamaan, niin kisataan nyt alkuun vielä yleisessä. Ja välivuosiahan tässä mahtuu taas 4 kappaletta, eli 4 vuotta on mennyt siitä, kun viimeksi on kilpailu ja näissä välivuosissa niin on ollut paljon muutoksia tai muuttumista siihen verrattuna ennen, jos me niin vaikka meidän vuodesta 2022 4 vuoteen ennen sitä, niin silloin syöminen ja kaikki podaukseen liittyvä oli sen 4 vuoden pätkän aikana enemmän podausmaista niin kuin loppupeleissä, mitä nyt on ollut viimeiset 4 vuotta. On koko ajan käynyt salilla säännöllisesti, podannut, niin kun sitä on niin kauan jo tehnyt, että se kulkee mukana milloin minkäkinlaisella ohjelmalla sen hetkiseen elämään liitettynä ja sellaista niin kuin bulkkaamista tai tietyllä tavalla niin kuin suuremman lihasmassan kasvattamisen tarkoitusta mulle ei ole ollut enää niin kuin, vähän kornia sanoa, mutta ei ole sellaista niin kuin ajatusta ollut podauksessa enää tosi moneen vuoteen. Varsinkin silloin 22, kun tuli tämä Suomen mestaruus ja viimeksi on kilpailun, niin se tapa, miten sen tein silloin, sen kunnon ja sen lihasmassan, niin siitä viimeistään tuli itselle semmoista dataa ja sellainen ajatus, että rahkeet riittää tänne saakka tällä tavalla, millä mä oon valinnut tätä kehorakennusta tehdä ja sen jälkeen sitten kun on tiennyt koko ajan, että haluan vielä kilpailla. Se kilpailu on kumminkin niin kuin oma juttunsa tässä, että mä oon aikoinaan alkanut kehorakentamaan sen takia, että heti kun päätin alkaa podaamaan, niin löin niin kuin itselle kilpailutavoitteen, että on joku syy, minkä takia se kehorakennusta tekee ja sitten samassa myöskin se joku, missä sitten mitataan niiden kotiläksyjen tekemisen taito. Ja siinä vaiheessa, kun joskus kilpaileminen loppuu, niin varmasti treenaaminen ja ravinto ja muu säilyy ihan siksi, että niitä tykkää tehdä, mutta se, että onko ne sillä tavalla, että onko takaraivossa koko ajan se ajatus, että tässä täytyy niin kuin fysiikkaa parantaa enää ja tehdä sitten siihen liittyviä tekoja, niin sitä tietysti varmasti ei ole. Mutta näissä välivuosissa nyt niin koko ajan ajatus on ollut siinä, että fysiikkaa haluan paremmaksi tehdä, mutta vähän ehkä voi sanoa, että semmoista matovauhtia verrattuna sitten moneen muuhun tapaan tehdä tätä. Ja se on ollut tietoinen valinta ja tähän asti se on toiminut tosi hyvin sen takia, että yksinkertaisesti nämä vuodet, mitä itse on kehorakennusta harrastanut ja fysiikkaa kehittänyt, niin ne vuodet on tuonut kumminkin sen oman kokemuksensa siihen
ja niillä on tehty sitä työtä, että joku toinen voisi tehdä tämän saman puolet lyhyemmässä pätkässä sitten toisenlaisella hinnalla, niin itsellä valintatapa on ollut tämä, ja ajatus on kumminkin, voisin nyt sanoa ainakin toistaiseksi vielä näin, että niin kauan kuin kilpailemaan tuun, niin kauan tuun kilpailemaan, pyrkimään kilpailemaan aina parempana kuin viimeksi on kilpailu. Ja nyt esimerkiksi mitä näihin välivuosiin tulee, niin tosissaan paino en ole pyrkinyt nostaa, eli mun paino on pyörinyt tosi monta vuotta offilla siellä, sanotaan 93 ja 100 kilon välissä. Ja rasvapinna aikaisemmin pyöri semmoisen 16 ja 20 välissä ennen kuin sitten muutin ruokailutottumuksia ja vähän kardiotottumuksia, ja sitten sen jälkeen rasvapinna onkin pyörinyt sitten off-seasonilla niin siellä 12-15 välissä. Mä palaan niihin kohta. Ja sitten tuosta kardiovaskularisesta terveydestä ja kunnosta, kun on alkanut huolehtimaan, niin mä oon ohjannut spinningiä monta vuotta. Nyt viimeisen vuoden aikana en juurikaan enää, mutta sitten taas sen tilalle on tullut maantiepyöräily ihan semmoisella PK-sykkeellä, rasvanpolttosykkeellä. Totta kai sitä, mitä mäkiä tulee ja välillä semmoisia kiihdytysvimmoja, että haluaa painaa kovempaa, niin tulee ajettua kovempaakin ja korkeammallakin sykkeellä, mutta enimmikseen se on ollut sitä, että poljetaan semmoista reilu 20 vauhtia, keskivauhtia, niin semmoisesta 40 minuutista 1,5 tuntia kerralla, ja se on ollut hyvä huomata, että kun oma kehonpaino on, niin kuin, vaikka se nyt painoindeksissä on vielä suuri, niin silti se rasvaprossa ottaen huomioon ja sitten se kardiovaskularinen kunto, minkä on itse saanut kehitettyä, niin elämä on ollut tosi hyvän tuntusta, tosi terveellistä. Niin kun ihan sama, mä kävelen rappuset aina joka paikkaan, mihin voi päättää, että rappuset tai hissi on vaihtoehto, ja sitten pyöräilyn tuoma sydänverisuoniston kunnossa pysyminen ja sydänlihaksen kunnossa pysyminen, niin sykkeet ei enää nouse kauhean korkealle, ja silloin kun ne nousee, ne laskee sieltä nopeasti, niin siitä on tullut levollinen mieli myöskin siihen, että terveys on hyvissä mittapuissa niin sanotusti. Sitten mitä näihin välivuosiin muuten mahtuu pyöräilemisen ja ravintomuutosten lisäksi, niin on sitten, että mä opiskelin tuossa viime vuonna terapeutiksi. Eli psykologia on kiinnostunut aika monta viime vuotta tässä, ja on fysiologian opiskelun sijasta, kun on kumminkin kuntosaliyrittäjä, eli siis omistan 2 kuntosalia ja on fysiikkavalmentaja ja PT-ohjaajan töitä tehnyt kohta 20 vuotta, niin jotenkin mä pidän sitä itse, että se on ollut ihan luonnollinen jatkumo, kun näin kauan tällä samalla alalla on ollut ja satojen ihmisten kanssa töitä tehneenä, erilaisia tarinoita ja fysiikan muutos, kehittämishaluamisia kohdanneena ja nähneenä ja kuulleena, niin on jotenkin tuntunut, että on ihan luonnollinen jatkumo sille, että seuraava ihmisen osa, mitä haluaa lähteä kehittämään ja missä haluaa lähteä ihmisiä auttamaan, niin on nimenomaan se psyykkinen puoli. Ja tulevaisuudessa tarkoitus on alkaa terapeutin töitä tekemään sitten joissain määrin ja liittää psyykkistä valmennusta sitten enemmän omiin valmennuksiin, mutta sen aika, niin kuin suuremman muutoksen aika ei ole vielä, mutta tällainen muutos on tullut ammattiin, että en ehkä olisi uskonut vielä 5 tai 10 vuotta sitten, että opiskelee jossain vaiheessa terapeutiksi, ja se psykologin kiinnostus voi viedä mielessään, mutta kun olen sitä pohtinut, niin se on hyvin loogista, niin kuin se logia-sana siellä onkin, että fysiologiassakin on ihan selkeä logiikka, miten keho ja lihakset toimii, hermosto toimii, ja sitten taas biologiassa luonnollisesti myöskin, miten ihmiskeho toimii, jos ihmisbiologiasta on kyse, ja sitten psykologiassa, että kun siinä on niin selkeää logiikkaa, ja siitä logiikasta, kun on aikoinaan saanut fysiologiassa kiinni ja biologiassa kiinni, ja nyt siitä saa niin kuin psykologiassa kiinni, niin se on niin semmoista selvää, että kun oppii ja tiedostuu, tulee tietoisemmaksi ja ymmärtää enemmän ihmistä, niin siitä tulee semmoinen tietyllä tavalla toivon tunne, että kaikkeen tulee paljon enemmän tolkkua elämässä ja ihmisyydessä ja itsessä ja kaikissa muissa ihmisissä, jotka tuntee. Ja sitten taas samalla se ruokkii
sitä oppimisen ja tiedostumisen nälkää lisää samalla kuin fysiologiassa se on ruokkinut myöskin. On äärimmäisen onnellinen ja kiitollinen siitä, että omaa elämää ja tulevaisuudessa muiden elämää voi muuttaa sitten jollain muulla tavalla kuin fyysisesti. Monella ihmisellä kumminkin on kokeiltu jos jonkinnäköistä massankasvatusohjelmaa tai jos jonkinnäköistä dieettaamista tai terveyden parantamista ja silti on palattu kehässä aina. Joko siihen samaan alkuasetelmaan, missä on oltu, tai sitten toisenlaiseen, mutta joka tapauksessa ei ole päästy sinne, on se sitten mielentila tai kehontila, mihin oltaisiin haluttu niillä kaikilla valmennuksilla päästä. Ja tämän mä näen niin kuin nimenomaan tässä tosi suurena isona asiana sen, että jos sitä omaa psykologista puolta ei ole lähdetty käymään läpi, ei ole lähdetty kysymään itseltä, että miksi, mikäköhän tässä on, että mä oon jo 5. nettivalmennuksessa tai 10. nettivalmennuksessa tai 4. yksilövalmennuksessa tai oon pudottanut joka kevät 10 kiloa painoa ja aina lihonnut sen takaisin tai oon aina päätynyt huonoon parisuhteeseen tai työsuhteeseen, jonka takia sitten on alkanut syömään tai myöskin liikkumaan vimmatusti, jonka jälkeen se on sitten taas loppunut kuin seinään. Niin jos mitään tämmöisiä puolia ei ole lähtenyt itsessä tutkimaan ja miettimään, niin sitä vähän niin kuin on siinä jonkunnäköisessä pyörässä, hyppää aina siihen pyörään uudestaan juoksemaan sitä oravan tai hamsterin pyörää ja sitten odottaa, että täältä löytyy se vastaus sinne, mihin haluaa päästä, se päämäärä, se maali, ja sitten ei tajukaan, että se onkin lopahtanut ja yhtäkkiä on uudenlaisessa, erilaisessa semmosessa. Ja tässä mä näen nimenomaan sen psykologian kuvaan tulemisen, että samalla lailla itsellä se viimeisin naula siihen, että psykologiaa lähti opiskelemaan ja terapiaa lähti opiskelemaan ja se kiinnostaa, niin on ollut nimenomaan se, että on alkanut tarkastella itteensä, että mitkä asiat siellä omassa elämässä kiertää jonkunnäköistä kehää. Ja eka on täytynyt tajuta, että tässä on kehä, mitä kiertää jollain tavalla, ja sitten toiseksi on pitänyt tajuta tai tulla siihen tulokseen, että mä haluan jonkun muunlaisen kehän kierrettäväksi kuin tällaisen. Ja niin kauan kun sitä ei ala itsestä pohtimaan ja miettimään, vaan etsii aina ulkopuolelta tai ympäristöstä tai muista ihmistä sitä syytä uudesta valmentajasta tai uudesta parisuhteesta, uudesta työsuhteesta, uudesta penkkipunnerusennätyksestä. Ja sitten kumminkin aina palaa sinne lähtökohtaan haluamaan taas jotain lisää tai uutta, niin tämmöinen väsyttää ihmisen loppupeleissä. Nuoremmilla ihmisillä, ketkä kuuntelette tai katsotte tätä, niin ette välttämättä saa kiinni tästä, ja se johtuu ihan siitä, että te ette ole kulkenut vielä tarpeeksi paljon jotain kehää, joko samaa tai erilaisia kehiä, ja sen takia yleensä nämä tulee vasta plus 30, plus 35-vuotiaana. Ihminen on kulkenut jonkunnäköisiä kehiä, jos elämä silleen on mennyt, ja sitten jossain vaiheessa alkaa miettimään nimenomaan vähän peilin kattomisen kautta sitä, että miksi tämä meneekään tälleen. Ja sen mä voin kertoa ja sanoa kyllä, että se on tosi huojentavaa ja helpottavaa, että kun itsestä oppii nimenomaan korvien välistä oppii lisää, niin sille omalle tekemiselle ja käytökselle ja kehäkäyttäytymiselle ja muulle löytyy selitystä. Ja aina paljon parempi elämässä ihan asiassa kuin asiassa niin on etsiä kysymysten kautta kuin vastausten kautta sitä, että miten tässä pääsisi eteenpäin. Ja tästä mä jossain vaiheessa palaan tähän enemmän tähän psyykkiseen ja psykologiseen puoleen tässä ylipäätänsä ihmisyydessä ja elämässä, mutta myöskin miten se liittyy podaamiseen ja kehon muokkaamiseen, niin kuin kaikkiin fysiikkalajeihin tai fysiikan muokkaamiseen, on se sitten kauneustoimenpiteen tai lihasta kasvatellen tai tatuointeja ottaen tai mikä tahansa asia, millä sä koitat tulla näkyvämmäksi, nähdymmäksi tai kuulummaksi, mikä sopii tämän päivän maailmankuvaan vielä, kun some ja kaikki tämmöinen kamerat ja videot ja muut helpot itsensä esille tuomiset määrää, tai en mä nyt sano, että ne määrää, mutta ne on isossa roolissa, niin se vie helposti ihmisen mukanaan, jos ei ole tarpeeksi vankasti ne omat jalat maassa sillä omalla polulla, sen näköisellä polulla, mitä haluaa kulkea. Ja itse näistä pystyy puhumaan sen takia, kun on vaikka nyt kehorakentajan polkua kulkenut jo aika kauan, ja jos mietin sitä, että mikä mun mindsetti oli, minkälaisilla asenteilla ja ajatuksilla mä olin podaaja parikymppisenä ja mitä mä oon nyt kohta 40-vuotiaana ja mitä mä oon tässä välissä ollut, kun nimenomaan on lähtenyt tutkimaan ja miettimään itteensä ja sitä omaa polkua, että miksi se on tällä tavalla mennyt, niin siellä on aika selviä ne
asiat, ne muutokset. Ja niitä ei ole siinä hetkessä tajunnut, kun on tietyllä tavalla elänyt ja podannut ja tehnyt, että miksi nämä menee tällä tavalla. Mutta sitten jälkikäteen, kun asiat on eri lailla, tai sitten ne on jotkut asiat samalla lailla, miten ne on aikaisemmin ollut, niin silloin yleensä sitten vasta pystyy taaksepäin katsomaan. Ja kun sitä tekee, että katsoo taaksepäin ja tarkastelee sitä, niin sitten niiden kysymysten kautta alkaa vastauksia löytymään. Ja en muista sanoinko äsken sen, että se on oikeasti huojentavaa ja helpottavaa. Se on tosi toivoa tuovaa, että on sitä minkälaisessa kehässä elämää kiertänyt tai minkälaisiin kuoppiin aina kaatunut, niin niistä kaikista on mahdollisuus päästä ylös ja elämä näyttää, niin kuin nyt teki upea sää täällä, niin paljon valosammalta. Mutta yleensä ne vastaukset löytyy lähempäätä kuin on kuvitellutkaan ja siinä sitten voi olla, että tarvitaan aika monilla sitten mentoria tai terapeuttia tai jotain muuta coachausta sen takia, että se oma mieli ja omat tavat on johtanut aina niihin samanlaisiin kehiin ja jos ei siihen tule muutosta eli jotain ulkopuolista silmää tai pohtimista, niin se aika pitkälti tulee se elämä menemään sitten sillä tavalla, kun se on mennytkin. Ja kaikille niille, kenellä elämä on koko ajan mennyt sillä tavalla, että on se sitten podaaminen tai ne parisuhteet tai työsuhteet tai mitkä tahansa, niin ne, kenelle ne on koko ajan mennyt hyvin, niin tämähän ei koske silloin teitä, että te olette onnellisessa asemassa, että elämä on oman näköistä ja sopivassa balanssissa ja kuljette semmoista kultaista keskitietä, mutta niille, jotka kokee ja tuntee sen, että mennään vähän vasemmalle ja oikealle ja ylös ja alas ja on alkanut vähän miettimään, että miksi tämä menee tällä tavalla, niin teille kaikille niin voin itse kertoa jo ainakin tässä kohtaa, että tosi suuria muutoksia siihen psyykkeeseen voi saada, kun sitä alkaa tutkia eri tavalla. Sitten mitä muuta näihin välivuosiin tulee, niin viime kesänä kävin napatyräleikkauksessa, eli silloin 22 kun kilpailin, niin napatyrähän oli aikamoinen. Niin kuin esteettisesti ei se kauhean kipeä ollut tai haitannut mitään, mutta podauslavoilla se näytti ja olisi vaikuttanut ja vaikuttikin sitten pisteytyksiin 2020 ja 2022 jollain tavalla, niin se on korjattu ja leikattu viime kesänä. Oli tosi nopea toipuminen siitä. Tässä myös siihen ruokavalioon tuun kohta, että miksi se oli ihan varmaan 10 päivää, 2 viikkoa, kun se oli niin kuin tosi hyvin kunnossa. Että ihan muutaman päivän jälkeen siitä aloitin jo treenaamaan kevyesti yläkroppaa, kun tunsin, että missä mä jännitän vatsalihaksia ja missä en, niin oli helppo liikkua sillä tavalla, että ei vatsalihaksia jännittäisi, niin se toipuminen ja koko operaatio meni tosi helposti ja hyvin. Paikallispuudutuksena tehtiin ja solmittiin vaan se tyrä kiinni, eli alkuperäinen ajatus mulla oli se, kun en tiennyt mitään, että sinne se verkko laitetaan joko lihaksen alle tai päälle, luultavasti se olisi lihaksen alle laitettu ja sitten onneksi oli tässä tapauksessa hyvä kirurgi, joka selitti ja sanoi, että tämä sun tyräportti, eli se itse reikä on niin pieni ja nuo verkot, minimikokoiset verkotkin on niin isoja, että jos semmoinen sinne laitetaan, niin joudutaan tekemään isompi vekki ja joudutaan hajottaa enemmän lihasta, eli tekemään enemmän niin kuin damagea sun keholle, jolloin siitä on pidempi palautuminen. Plus sitten se, että jos se meinaa tuota voimailua ja podaamista jatkaa vielä ja jos se jonain päivänä sitten repeää, niin se repeää sen koko verkon alueelta, kun se alkaa kudokset alkaa kiinnittymään siihen verkkoon kiinni, jolloin sitten se korjausleikkaus on taas vielä isompi. Jolloin me tultiin siihen tulokseen, kun se oli vaan, olisiko se ollut 1,5 sentin kokoinen se itse reikä, eli portti, niin se solmittiin vaan kiinni. Eli langalla tehtiin solmu, avattiin navan kupu niin kuin kirjaimellisesti vielä toi navan kupu keskeltä, ettei tehty edes vekkiä niin kuin ihoa ylä- tai alapuolelle. Ja sitten sinne tehtiin solmu siihen kohtaan ilmeisesti sulavalla langalla, missä se itse reikä oli. Ja sitten sanoi tämä kirurgi, että jos se siitä hajoaa joskus voimailuissa, niin se hajoaa vaan sen solmun kohdalta. Eli about samankokoinen reikä tulee uudestaan, kun on ollutkin, jolloin se on helpompi taas korjata. Niin tässä oli kyllä todella hyvä, että tämmöinen tyyppi kirurgi oli sitten kertomassa, niin ei tullut turhaa tehtyä liian iso operaatio tästä. Sitten olen löytänyt tässä upean elämänkumppanin viime vuosien aikana myöskin, ja sekin on osittain tullut tähän psykologiaan liittyen, että ollaan hyvin samankaltaisia ihmisyyttä ja elämää ja menneisyyttä pohdiskelevia
ihmisiä ja se on yhdistänyt meitä tosi paljon ja yhdisti silloin alussa ja joku tavattiin ja koko tutustuminen lähti ihan eri lailla liikkeelle. Se ei lähtenyt virtaamismielessä tai niin kuin ulkonäköön kiinnostumisen mielessä, vaikka totta kai sen täytyy kiinnostaa, vaan se lähti nimenomaan siitä, että sai puhua ja olla just niin syvällinen ja pohdiskeleva ja itteensä ja omaa elämäänsä läpikäyvä kuin oikeasti on. Ja sitten kun se toiselle resonoi ja toinen tuottaa itsestään sitä samaa, niin siinä sitten alkaa yhteys muodostumaan. Ja tärkeimpiä asioita kumminkin parisuhteessa, missä tahansa suhteessa omiin lapsiin tai työhön tai muuhun, niin se yhteys on tärkeä. Ja kun on tuntenut yhteydettömyyttä ja tuntee yhteyttä, niin silloin tietää sen eron, että miltä ne kaksi eri tunnetta tuntuu. Ja myös on luullut joskus, kun on tuntenut yhteydettömyyttä eri asioihin, että on tuntenut yhteyttä. Siinä hetkessä on luullut, että näin sen kuuluu tuntua, tältä tämän kuuluu tuntua ja näin sen kuuluu olla, ennen kuin on sitten tuntenutkin sitä oikeasti. Ja silloinhan sä vasta tajuat, että sä et sitä silloin tuntenut. Ja tää just menee tähän mielen luuppeihin. Mennään taas vähän tuonne psykologian puolelle, niin tässä just mennään sinne mielen luuppeihin vähän, että niin kauan ihminen ei useimmiten muutosta mihinkään asiaa tee ennen kuin se ei saa minkäännäköistä tunnekokemusta jostain muunlaisesta kuin siitä, missä se on ollut. Että se on ihan sama, on se tapa käydä salilla tai syödä tai se parisuhde tai ystävyyssuhde tai suhde omiin lapsiin tai valmentajaan tai johonkin muuhun, niin kauan kuin ei saa mitään kokemusta omille tunteille muunlaisesta, niin me hukutaan siihen omaan tunneluuppiin. Ja se on ihan niin loogista, että oman pään sisällähän me elämää vietetään ja se millä tavalla me siellä asiat tehdään ja hoidetaan ja ajatellaan, niin sillä tavalla se tämä hetki näyttää. Ja siinä kun me ollaan niissä ajatuksissa ja tekemisissä jokainen hetki, niin silloin se jokainen hetki menee myöskin sitten siihen suuntaan, missä luupissa on. Ja täytyy vaan astua joskus siltä tutulta polulta pois tuntemattomalle, pelottavammalle maalle, on se sitten valmennuksessa tai muissa ihmissuhteissa tai elämässä ylipäätänsä, jos kokee, että tämä ei enää palvele mua ja ei kaikki ole kunnossa, niin aika usein sieltä niin sanottujen pelkojen takaa ja uusien ovien takaa sitten löytyy jotain uusia tunteita ja uusia ajatuksia ja sitä kautta sitten elämä muuttuu paremmaksi. Niin se on myös ollut ihana asia tässä, upea asia, että on löytänyt ihmisen, kenen kanssa jakaa tätä kaikkea. Hän harjoittelee, treenaa myöskin ja huolehtii niin kuin terveydestä terveellä tavalla, omasta mielestä terveellä tavalla. Ja sitten osaa ottaa rennosti sopivasti, koska se mitä tulee ihmisen psykofyysiseen hyvinvointiin ja niin kuin kokonaisvaltaiseen terveyteen, niin itse pidän sitä äärimmäisen tärkeänä, että kyllä mielen ja kehon täytyy olla niin kuin yhteydessä ja harmoniassa keskenään, että jos sitä syö vaan suruunsa koko ajan, niin se on huono asia, ja jos sitä syö vaan suorittamisen takia koko ajan, niin sekin on huono asia. Että kyllä se, että oikeasti tuntuisi jokainen elämän osa-alue, on se sitten parisuhde tai työsuhde tai urheilusuhde tai mikä tahansa, että ne kaikki tuntuisi semmoiselta sopivilta osilta siihen elämään, niin silloin mä uskon, että ihminen voi kaikista parhaiten, että kaikesta voi kumminkin tehdä suorittamista ja kaikkeen voi addiktoitua ihan niin kuin ruoasta, päihteistä, huumeista, seksistä, pelaamisesta, surun tunteesta, hikoilun tunteesta, ihan sama mistä, niin kaikkeen voi addiktoitua ja ne kaikki voi alkaa hallitsemaan ja silloin ne vaan haluaa lisää sitä jotain ja siinä taas sokeutuu sitten kaikelta muulta, niin on hyvä olla elämänkumppanikin sellainen, kenen kanssa voi vähän kaikissa näissä osa-alueissa olla, eikä vain identifioitua yhteen niistä, koska ihminen on aina moniulotteinen ja me ollaan tosi montaa. Ainakin olisi hyvä olla tosi montaa, koska niin kuin sanoin siinä tuli nyt mieleen siinä aikaisemmassa videossa, minkä viime syksynä kuvasin, niin jos laittaa kaikki munat yhteen koriin ja sitten se kori kaatuu, niin ne menee kaikki rikki. Ja tämä sama pätee elämääkin, että se on ihan sama, jos bisnekseen tai urheiluun tai parisuhteeseen tai mihin tahansa asiaan niin kun panostaa kaiken, niin silloin sä oot kokonaisuudessa sen varassa. Sun oman arvon tunne ja sun eteenpäin meneminen ja sun arvokkuuden tunne niin kuin yleisesti, että mitä sä oot vai ootko sä yhtään mitään.
pääsetkö sä eteenpäin vai oot sä paikallaan vai meet sä taaksepäin. Oot sä onnellinen vai et sä onnellinen, oot sä onnistunut vai oot sä epäonnistunut, niin silloin kaikki menee aina mitä vähemmissä asioissa panostaa tai mitä vähempiin asioihin panostaa tai minkä enemmän niin kuin yhden asian varassa on elämässä, niin sen enemmän kaikki sitten näyttäytyy sen mukaan, miten se yksi asia menee. Ja se on tosi vaarallista elämää loppupeleissä, koska Tommi Helsteni sanoo hyvin, että ihminen kun ei voi elämää hallita, niin se on turha koittaa hallita sitä, että mä oon tämmöinen urheilija tai mulla on näin upea parisuhde tai mulla on tämmöinen kasvava business, kun ne kaikki on kiinni myöskin jostain muusta kuin itsestä ja silloin se tiputus tulee olemaan tosi paha ja tosi raadollinen sille ihmiselle, tai ei jos vaan kun ne päivät alkaa koittamaan, että kaikki ei meekään siinä sun panostamassasi asiassa sillä tavalla, miten sinä olet halunnut, kun niitä ei missään vaiheessa ole pitänytkään mennä niin kuin sä oot halunnut. Elämä kun ei mene niin kuin me halutaan. Meille tapahtuu päivittäin, viikoittain, kuukausittain. Kun näitäkin alkaa itsestä pohtia, niin meille tapahtuu asioita, minkä ei tämän pitänyt mennä näin. Ihan sama on se, että sun piti tänään tehdä uusi penkkienkka tai sun piti pudottaa kilo painoa tällä viikolla tai piti mennä elokuviin puolison kanssa tai jotain muuta, niin kaikki näihin tulee välillä muutoksia, että ne ei onnistunutkaan. Niin se on hyvä hyväksyä, että elämä ei mene aina niin kuin me itse halutaan. Ja siihen täytyy vaan yleensä ymmärtää ja oppia se, mistä ne taas kysymysten kautta, että miksi näin tapahtui, niin silloin siihen ei jää liikaa makaamaan tai koittaa korjata sitä myöskään väärällä tavalla, kun hyväksyy sen, että elämä menee vähän vasemmalle ja oikealle ylös ja alas ja aina palataan tähän keskelle, mutta se, että ne menemään vähän näihin kaikkiin, niin sillä on merkitys. Ja tosissaan niin kun viime vuodet on mennyt silleen, että semmoisen bulkkaamisen ja voimatasojen ja hirveän lihasmassan kasvattamisen sijaan niin on kasvattanut ihmisyyttä itsessäni. Ja myös sen takia tälle kisadietille lähteminen nyt ja tällä kisadietillä oleminen niin on myöskin tosi erilaista kuin ennen on. Että vaikka ennenkin niitä aikaisempia näitä kisavideosaagoja, kun katsoo ja muistelee omia mindsetteja kisadieteiltä, niin semmoinen tietyllä lailla syvällinen ja pohdiskeleva ja analyyttinen on ollut ja sitä puolta on itse niin kuin terapian kautta itsestä etsinyt ja tutkinutkin ja se on aika selkeää, miksi semmoinen itse on niin kuin lapsuuden takia muodostunut, niin nyt se on vieläkin erilainen siksi, että on ihmisenä tosi eri lailla maailmaa ja ihmisyyttä ja tätä podaamistakin kattova kuin 2022, eli jos aikaisemmin on ollut diippiä settiä, niin sitten tulee varmasti vielä diipimpää settiä tähän kisasarjaan ja se on näin. Se on näin, että kun teen näitä videoita, niin teen näistä oman näköisiä ja jaan sitä, mitä itse on näiden vuosien varrella oppinut, mitä virheitä on tehnyt ja mitä niistä on oppinut ja miten mä näen kehonrakennuksen ylipäätänsä ja mitä se mulle antaa, niin sitä tässä tuotetaan. Eli nyt on niin kuin suuremman lihasmassan kasvattamisen sijasta kasvatettu psyykettä, ihmisyyttä. Ja kun on jakanut lihasmassan kasvatus- ja voimavinkkejä videoilla ja valmennuksilla ja ohjauksilla tähän saakka, niin se on, niin kuin sanoin jo aikaisemmin, niin se on hyvin luonnollinen jatkumo siitä, että jossain vaiheessa siirtyy sitten auttamaan sitä korvien välin tsemppaamista ja opetusta ihmisille. Sitten kilpailukauden ajatteluun, miten tätä kilpailukautta tällä hetkellä on miettinyt, niin tämän hetken ajatus on se, että kilpailukausi starttaa muistaakseni 20. päivä syyskuuta Ruotsista, Pro Qualifierista, ja en siis tavoittele mitään ammattilaiskorttia, että totta kai tavoite on parhaaseen kuntoon ja parhaaseen mahdolliseen menestymiseen, mutta ei ole ajatusta mulla ollut enää niin kuin 15 vuoteen, varmaan yli 10 vuoteen niin kuin pro-statuksen saamiseen siksi, että se mitä mulle ammattiurheilu merkitsisi ja mikä ajatus siinä on, että miten täytyy, jos sä oot ammatiltasi urheilija, niin itsellä kun on upea tytär, joka on jo 15-vuotias se poika, joka menee kouluun nyt, niin on niin kauan elämässä ollut paljon muutakin kuin vaan se podaaminen, niin sitten myöskin on luonut ne podaamisen tavoitteet sen mukaisesti, että mä en halua enkä pysty niin kuin alkaa
ammattiurheilijaksi, koska silloin mä en voisi olla isä sillä tavalla, miten mä näen ja koen, että pitäisi olla isä, että ne ei vaan sovellu yhteen. Niin siinä luonnollisesti lapsi vei voiton jo kauan aikaa sitten ja sen jälkeen se podaaminen ja tämä kisaaminen, niin kuin alkuvideossa sanoinkin, niin on sitten rakentunut sellaiselle terveelliselle, hitaammalle pohjalle, mikä mun elämään on sopinut ja mun on vaan itse täytynyt hyväksyä, että se tulos ja kehittyminen ja muu, mikä ikinä onkaan, niin se tulee nyt, voi tulla ja tulee tällä tavalla, miten mä valitsen tätä tehdä. Joten Pro Qualifierissa Ruotsista aloitetaan ja sitten sen jälkeen Legends Cup, mikä vaihtaa nyt Turusta Espooseen ja sitten sen jälkeen SM siitä muistaakseni viikon päästä, niin tässä on niin kuin tämän hetken kilpailukalenteri, että nämä kolme kilpailua haluan kilpailla mielellään ja tavoite ja ajatus olisi kyllä kilpailla enemmänkin, koska ne omat viimeistelyt vielä, mitä teen ja tuun nytkin tekemään, niin on niin kuin, ei mennä ääripäihin millään tavalla, että se kilpailevujen määrän niin kuin mitkään riskit tai terveysmiinukset tai muut, niin niitä ei ole, että se ärsyttävi homma mulla kisaviimeistelyssä on se, että olen todella karvainen, eli kasvan ihan niin kuin päästä nilkkoihin saakka, karvaa, selät ja kaikki täynnä, niin se karvojen ajelu ja sheivaaminen ja muu, niin se on niin kuin useiten tuntien jumppa aina. Niin se on se työläinosuus, kun haluaa kilpailla monta kertaa. Ja sitten totta kai kisavärin kuoriminen. Se maalaaminen ei ole, koska se tuoksu ja muu tuo aina mukaan tämän lajin ja kuuluu tähän viimeistelyihin. Niin se maalausurakka ei haittaa, mutta se kuoriminen ennen kaikkea karvojen ajelu, niin se on se työläinosuus. Ei mitkään vesi- tai suolakikkailut, kun niitä ei juurikaan tehdä. Niin sen takia halu ja ajatus on kyllä aina, kun pitkän dietin vetää ja nauttii niistä kisamatkoista, kenen kanssa ikinä niitä tekeekään ja mitä siellä kokee ja ajattelee, ne kaikki tunteet, missä on siellä viimeistelyviikolla ja näkee, miten fysiikka muuttuu ja näkee uusia kilpakumppaneita ja pääsee esiintymään siellä lavalla ja miettimään, mitä esiintymiset tekee toisin. Niin totta kai näitä haluaa useamman, kun se kilpaileminen muutenkin itsellä tässä kehorakennuksessa on niin tosi tärkeää, niin kyllä mä haluan ja pyrin kilpailemaan aina joka kisakausi niin monta kilpailua kuin pystyn, että 2020 oli 4 vai 5 kilpailua ja 22 oli kanssa 4 vai 5 kilpailua, niin nyt tästä Ruotsi, Legends ja SM tulee 3, niin saa nähdä, jos siihen vielä yhdistää sitten lyhyelle aikasäteelle jotain muitakin. Sitten vielä pari aihetta mä laitoin siis paperille ylös, että mistä mä haluan puhua tässä, että tässä olisi jotain tolkkua pitkän tauon jälkeen, kun näitä alkaa näitä videoita tekemään, niin miksi kilpailen vieläkin? Sisko hän asuu Brasiliassa ja oli käymässä tuossa keväällä, lähti alkukesästä loppukeväästä pois täältä ja sanoi hänelle, että on just aloittanut tai aloittamassa kisadietin, niin kysyi silleen hymyille, että vieläkin, että miksi? Ja silloin sanoin hänelle oman vastauksen, minkä sanoin, mikä oli relevantti ja sitten kumminkin jäi monta kertaa pohtimaan sitäkin. Kysymykset on oikeasti hyvä asia, kun muut esittää sulle kysymyksiä tai sä itse esität itselle, niin niitä on hyvä pohdiskella milloin missäkin, kun ne vastaukset voi olla myös hyvin erilaisia siitä, että missä eri tunnetiloissa sä itse oot, niin sä voit kohdata ja ajatella siitä asiasta eri lailla. Ja mä oon monta kertaa jäänyt pohtimaan sen jälkeen ja totta kai tässä viime vuosina, kun on ollut välivuosia, niin on pohtinut myöskin. Ja kyllä se itselle mä oon niin läsnäolevuutta ja niin kuin elämää rakastava ihminen, kokemuksia haluava. Niin kuin koko ajan mitä vanhemmaksi tulee, niin sen enemmän niin kuin ymmärtää sen, että ihan sama on se isyydessä saavat kokemukset lasten kanssa tai yrittäjyydessä ja asiakastyössä saavat kokemukset ihmisten kanssa. Tai sitten tässä kehorakennuskisadietillä, joka kumminkin on aina semmoinen pieni katkaiseminen tuolla päässä, että nyt kaikki tehdään piirun tarkasti ja jokainen päivä on lähempänä maalia ja se mindsetti on erilainen ja se odottavuus kasvaa koko ajan, että sulla alkaa vähän niin kuin kengät sauhuu jalassa ja sitten ne kaikki tunteet, missä sä käyt huono, hyvä, onnistuu, epäonnistuu, kireä, löysä, muuta kaikki, niin koko se skaala, missä sä käyt niin kuin kokemuksien pohjalta, joka tapahtuu vaan siinä, kun sä valmistaudut kisoihin, niin se yksinkertaisesti antaa vaan niin paljon psyykkeelle, että jälleen kerran kun tullaan tähän taas, että elämää ei voi hallita eikä voida muita päättää, niin
kilpaileminen missä tahansa urheilussa, mutta varsinkin kehorakennuksessa, jossa sitten kaikella on merkitystä lepäämisellä, syömisellä ja treenaamisella, niin se on niin kokonaisvaltaista, että sä oot siinä sun psyykkeessä kiinni koko ajan. Ja mä en tarkoita tällä sitä, että pitäisi kulkea podaa ja laput silmillä, että mä pyrin olemaan tosi hyvä isä ja jonkunlainen yrittäjäkin niin kuin kisadieteillä ja tietysti sitten parisuhteessa myöskin, mutta silti se oma mieli on koko ajan siellä kuplan sisällä silleen tietyllä turvallisella tavalla. Ja ihmisen primääritarpeisiin kumminkin liittyy elämässä turvan tunne ja itsellä kumminkin, kun on niin monta kehorakennusdiettiä vetänyt ja päässyt ihan hyviin lopputulemiin niissä ja ennen kaikkea ne on antanut ne jokainen matka enemmän kuin ne on ottanut, niin myöskin tietää, että kun hyppää tälle psyykkiselle matkalle, mikä onnistuu vaan kun ne kilpailut on päätetty ja asiat tehdään tietyllä tavalla, niin siinä on tietty turva, tietty läsnäoleminen tässä hetkessä. Sä joudut olemaan jokaisessa päivässä ruuassa, treenissä, treenin toistossa, yöunessa muussa, niin sä oot elämässä enemmän läsnä. Ja tää on mulla niin kuin tällä hetkellä tullut se vastaus, kun mä oon miettinyt, että miksi mä edelleenkin kilpailen, niin jos sanotaan, että päämäärä ei ole tärkeä elämässä, niin kuin se ei todellakaan ole, vaan se matka on. Ja sitten taas matkasta puhutaan myöskin, että matkassakin se tärkeä asia on se seura. Eli parisuhteessa, sunhan täytyy olla parisuhteessa elämänkumppanin kanssa, just sen ihmisen kanssa, kenen kanssa sä haluat sitä matkaa kulkea. Ja sitten taas mitä tulee yksilöurheilun kuninkuuteen, eli podaamiseen, fitnekseen, niin sitten taas kun tätä fysiikkaa rakennetaan tässä itselle ja sitä kilpailutulosta rakennetaan itselle, niin sä oot myöskin siihen liittyen parhaimmassa seurassa, kun sä oot itses kanssa. Eli mä saan olla nyt vähän niin kuin tietyllä tavalla hyvillä mielillä itsekäs, antaakseni niin kuin mun omalle egolleni, joka tätä haluaa tehdä, niin lisää ruokaa. Ja siinä mulla on tärkeää tietää se, että tämä ego ei ala hallitsee mua liikaa, niin kuin ei ole alkanutkaan, että ei ole lähtenyt niin kuin podaamisen ja siinä kehittymisen ja menestymisen tavoittelu enää 15 vuoteen niin kuin laukalle niin sanotusti, vaan on ollut monet muut asiat, egot, eli isyydenkin tuoma ego, että siinä haluaa kehittyä ja olla hyvä ja olla läsnä siinä, tai sitten yrittäjyys tai muut tällaiset asiat elämässä, niin saa antaa sille jollekin minuuden osalle niin kuin ruokaa ja sehän siitä tykkää. Eli niin kuin aikaisemminkin sanoin tästä, että ei kannata laittaa kaikkia munia koriin, niin myöskin tämä, että mä joskus mietin, että saanko mä enää kilpailla, pitääkö mä enää kilpailla, onko kannattavaa enää kilpailla, onko järkeä enää kilpailla. Ja sitten mä oon koko ajan tullut siihen tulokseen, että ei tässä ole kysymys noista. Mä en voi ajatella tällä muita, ei mun pidä ajatella muita, ei yhtään ketään muuta, ei lapsia, ei puolisoita, ei asiakkaita, mitään. Tässä on jokaisen meidän yksilön elämässä on kyse meidän omasta elämästä ja kun mitään täältä ei saada mukana ja koskaan ei tiedä oikeasti mitä elämä eteen tuo, niin on tärkeää pyrkiä elämään niin kuin itsekkäästi, terveellä tavalla itsekkäästi oman näköistä elämää ja mulla siihen toistaiseksi vielä liittyy tämä kehorakennuksessa kilpaileminen hyvin vahvasti. Mä oon tosi onnellinen ja etuoikeutettu, että mulla on ihan hyvä rakenne ja mä saan tehdä tätä tosi terveenä. Mulla ei ole mikään lihas mennyt rikki, ei ole poikki eikä näytä, että olisikaan menemässä poikki ja pyrin tekemään asiat niin, että ei menisi poikki tai kävisi mitään, niin tää on mulle tosi isoa antia elämässä, että mä saan kilpakeho rakentaa terveenä ihmisenä ja kun pyrin ja haluan kehittyä isänä ja kumppanina puolisolleni ja asiakaspalvelijana ja valmentajana ja terapeuttina ja kehorakentajana, niin myöskin se tuo semmoista levollisuutta, että kun näihin kaikkiin pyrkii haluamalla, että ne oikeasti on niin kuin halun ja tahdon asioita, niin sitten jos joskus jotain käy, mille me ei ikinä mitään voi tietää, niin siinä kohtaa ei sitten olisi kauheasti jossittelua tai että olisi pitänyt, kun on vaikuttanut siinä hetkessä niihin asioihin, kun on voinut vaikuttaa. Meillä on jokaisella sen näköinen tarina mikä on ja tärkeinhän on olla vaan niin kuin true to yourself siinä sun omassa tarinassa. Ja itsellä on aika ajoin ollut, että ei ole ollut totuudellinen omassa elämän tarinassaan ja on vähän kyseenalaistanut sitä ja miettinyt vähän liikaakin muita, jota tänä päivänäkin sorrun tekemään, eli niin kuin miellyttämään liikaa muita, niin tässä kilpailemisessa taas, että tähän matkalle aloin nyt, niin tässä suuressa roolissa on nyt se, että nyt täytyy olla itsekäs, tässä kuuluu olla itsekäs, tässä on pakko olla itsekäs ja mä oon myöskin oikeudellinen olemaan itsekäs, että pidän että on ihan hyvä ihminen ja hyvä yksilö
tässä maailmassa niin kuin täyttämässä paikkaa, niin saa myöskin sitten tätä kehonrakennustakin tehdä. Joten siinä on syy, miksi kilpailen vieläkin, että tämä on sydämen hommaa itselle ja koen jotenkin, että koko se kisadieetti niin on tosi onnellista aikaa elämässä. Ja niin kauan kun se antaa mulle sitä onnellisuutta, niin kauan mä sitä tuun tekemäänkin. Ja siinä ei ole muilla asioilla merkitystä. Ja sitten vielä viimeisimpänä tähän, että mitä odotuksia tai tavoitteita on, niin tosissaan paino on nyt. Lähtödietistä oli 95-96 paikkeilla. Se on pyörinyt siinä 94, käynyt 93 jossainkin tyhjimmillä alimmillaan. Ja sitten noussut sinne 94 ja 95. Mulla on niin erilainen kehonrakennuselämäntyyli offilla ollut nyt varsinkin viime vuosina, mitä normaalisti ihmisillä, jotka haluaa niin kuin podaajana kehittyä. Niin mähän tosissaan, niin kuin aikaisemmissa videoissa onkin, niin pari vuotta söin tälleen, miten sen sanoisi, targetin ketotyylisesti tai hyvin niin kuin ihmisbiologisesti, miten ihmisen kuuluu syödä, niin söin tämmöistä ravintoa, eli vaihdoin tosissaan pääenergian lähtee hiilihydraatit, rasvaa ja söin tosi paljon eläinperäisiä tuotteita viimeiset 2 vuotta ennen tätä, tai vähän vajaa 2 vuotta ennen tätä kisadiettiä, ja sitä kautta sitten paino pysyy matalempana, nimenomaan se kunto pysyy, eli mä kiristyin useamman rasvapinnan viimeisen 1,5 vuoden aikana tekemättä mitään muutoksia oikeastaan mihinkään liikuntamääriin millään tavalla, niin se ainoa muutos tuli siitä, että hiilihydraattien määrää vähensi huomattavasti niin viikkotasolla kuin päivätasolla kuin ateriatasolla. Ja sen takia myöskin sit samalla tiedosti myöskin sen, että korkeampaa lihasmassaa ja glykogeenien täyttämiseen ja voiman tuottoon ja muuhun suurempiin treenimääriin ja niistä palautumiseen tarvitaan enemmän polttoainetta. Eli myöskin tiedostin sen, että kun vähemmän annan polttoainetta hiilihydraatin muodossa, niin silloin täytyy treenit suunnitella sen mukaisesti. Treenimäärät, volyymit, intensiteetit, kaikki muu tämmöinen näin, niin sit myöskään ei voi odottaa semmoista lihasmassan kehitystä ja sen takia, niin kuin sanoinkin, niin se ei ollut tarvekaan. Että uskon hyvin vahvasti ja näkyy jo nytkin se, että nimenomaan se mature alkaa näkymään kropassa paremmin. Eli se, että missä kisapaino tulee olemaan, eli nyt kun tässä viimeisessä kysymyksessä tämä vastaus nyt on niin kuin näistä tavoitteista ja odotuksista, niin sitä en tiedä yhtään, mihin paino menee. Aikaisemmalla kisadietillä se pysyy about samassa koko kisadietin, niin se voi olla nyttenkin. Voi olla, että se nousee, en tiedä. Mulla on tosi monta ässää hihassa vielä, mitä ottaa. Kun niin kuin sanoin, niin hyvin epäpodaajamaista elämää on viettänyt viime vuodet, niin mulla on tosi paljon sellaisia asioita, mitä kun mä teen podausmaisesti, niin niillä tulee se tietty plussa-efekti sitten kehoa ja fysiikkaa, niin en tiedä, kun niitä alkaa tähän ottamaan, että mitä ne tekee. Mutta tavoitteet ja odotukset on se, että parempaan kuntoon pääsisin taas kuin aikaisemmin. Eli ehdottomasti haluan saada tosi hyvän kisakunnon aikaiseksi ja sitten se, että se kokonaisuudessaan se harmonia ja semmoinen esteettisyys ja muu, nyt varsinkin kun tuo napatyräkin on leikattu, niin se olisi niin kuin parempaa kuin ennen. Eli no totta kai nivelkohdat on kapeat, mulla polvet ja ranteet ja vyötärö, niin ne nyt on edelleenkin kapeita, keskivartalo ei ole leventynyt mihinkään, itse asiassa se on varmaan pienentynyt, ainakin vyöstä päätellen tuossa viime viikollakin kun treenasin, niin se meni jo toiseksi viimeisempää reikää, yksi tietty vyö, mitä on käyttänyt, että siihen joudutaan varmaan tekemään lisää reikiäkin tämän kisadietin aikana. Ja sitten paino, kun kumminkin tulee kutakuinkin olemaan samaa mitä viimeksi, plus sitten se hienoin asia, eli kehonrakennushan on oikeasti ihan puhdasta illuusiota, niin se, että toi matureisuus kehossa, että oikeasti on niinku niitä syviä uria siellä etureisien ja selkälihasten ja käsivarrelihasten, brakkialiksen ja ojentajan ja muiden välissä, niin kaikki ne on kumminkin kehittyneet. Et mä oon aina uskonut siihen, että vaikka voimatasot ei enää nousisi, kun niitä ei pyri nostamaan, vaikka kehonpaino ei nousisi, niin kaikki se lihastyöskentely, mitä sä supistelet ja venyttelet ja laajennat sun lihaskalvoja ja lihassäikeitä, niin kaikki se tulee näkymään siinä fysiikassa. Ja tämän mä uskallan sanoa ja siihen pyrinkin, että nimenomaan se fysiikan kovuus, niin kuin mitä se kehonrakennus kumminkin on enemmän kuin mitään painokiloja tai tiettyjä senttimetrimittoja jossain raajoissa tai muissa, niin se kovuus tulee varmasti olemaan hyvää luokkaa. Että
lähtökunto oli paljon kireempi kuin aikaisemmin ja kunto nyt on paljon kireempi kuin aikaisemmin on tässä kohtaa ollut. Ja sitten taas nämä 4 vuotta, mitä tässä on treenannut, niin on kumminkin jättänyt jälkensä siihen, että sitä lihasta on työstetty taas 4 vuotta enemmän. Ja jotkut on geneettisesti lahjakkaita ja jotenkin lihas on kovempi jo heti alusta saakka, mutta yksi asia, mikä on varma, niin on se, että on se sitten jääkiekko tai squashi tai sitten podaaminen, niin kaikki ne tehdyt toistot, vedetyt treenit ja otetut toistot ja vedetyt treenit kumminkin jättää jälkeensä sinne, mitä ei voi ohittaa niin kuin millään tavalla. Eli uskon hyvin vahvasti siihen, että tavat, joilla mä oon fysiikkaa koittanut kehittää kovemmaksi tässä, niin tulee myöskin näkymään nyt lavalla, vaikka paino ei välttämättä. Paino voi olla jopa alempanakin, kun se oli 22. Silloin se oli 98 luokkaa vaalla. Niin voi olla, että se on vaikka alempanakin kuin se, mutta se on tarkoitus ja pyrkimys näihin tavoitteisiin liittyen, että joka tapauksessa fysiikka näyttää paremmalta. On se lihaspyöreys, on se estetiikka, on se kireys, kaikkien näiden lavaesiintyminen, kaikki tällaiset näin, poseeraukset, muut, niin tämä kokonaisuus, niin sitähän kehorakennus on. Se ei ole vaan isot lihakset tai se ei ole vaan kireä tai se ei ole vaan hieno vapaa-ohjelma, vaan se on kaikkien näiden yhtälö. Ja siitä kun kilpaurheilussa on kyse, että jollain tavalla täytyy kehittyä, niin se on mun pyrkimys tälläkin kisadietillä kyllä, että se lopputulema, mitä tuun esittämään, niin se on parempi kuin viime kerralla. Ja sehän on kaikista tärkein, tai itselle se on ainakin tärkein, että sitä en tiedä muuttuuko se joskus sitten, jos huvittaa kilpailla vielä 10 tai 15 vuoden päässäkin, että pitääkö silloin hyväksyä se, että välttämättä ei hirveästi parempana enää voi tulla sinne, mutta silti haluaa valita sen kilpailemisen tuoman nimenomaan onnellisuuden elämään. Että sitä mä en osaa vielä sanoa ja mä en missään nimessä tuomitse. Niin kuin sanoin, niin kyllä tärkeä ihmiselle on, jos haluaa siinä vaiheessa, kun lamput täältä sammuu, niin hymyille lähteä, niin kyllä sille tärkeä on se, että on elänyt sitä omanlaista elämää. Ja jos se on se kilpaileminen, mikä antaa onnellisuutta, niin väistämättä täytyy hyväksyä, että biologia ja fysiologia tulee vastaan sillä tavalla, että jossain kohtaa sä et nyt enää vaan pysty kehittymään ja ala menemään taaksepäin. Ja se ei ole mun mielestä mikään vääryys, että silloin jatkaa kilpailemista, koska silloinhan se on tärkeää, vaan että se ihminen itse sisäistää ja tietää, että tässä on parhaat päivät on nähty, mutta se mihin mä nyt pystyn tekemään parhaan, niin se on mikä merkitsee. Ja ennen kaikkea sille yksilölle itsellensä, että eihän se sitä kilpailemista tee tuomareiden tai katsojien tai kenenkään kilpakumppanin takia, vaan itsensä takia. Ja taas kun tullaan siihen be true to yourself, niin se on kaikista tärkeä asia, että jos sä oot totta itsellesi oman näköisessä elämässäsi, niin sä oot siinä sun korvien välissä vietetyssä ajassa onnellisin ja se on kumminkin se, mikä merkitsee. Eli koitetaan taas rakentaa parempi fysiikka kuin viime kerralla ja nyt tää on tosissaan eka jakso tätä preppiseriesiä, eli kuvaan aina kun pystyn, aina kun tulee jotain ajatusta, niin tästä kisadietiltä videoita ja ne muuttuu sen sisällön mukaan, mitä mä näen tarpeelliseksi kertoa. Totta kai saa kommentoida ja kysyä, kertoa mielenkiinnosta, mitä haluaa kuulla. Ne on aina kivoja myöskin. Mutta tärkein tässä on nyt taas tätä saagaa tehdä niin kuin aikaisempiakin kisapreppisaagoja niin sillä omalla tavalla ja se sitten puhuttakoon heitä, jota se puhuttaa. Niin kiitos teille, jotka olette katsonut tai kuunnellut tähän saakka ja olkaa totta itsellenne omassa elämässä ja te, ketkä olette meitä vanhan liiton joko kehorakentajia tai kehorakennuksen faneja, niin pidetään laji yhdessä yllä sillä, että käydään katsomassa kisoja ja tsempataan ja kommentoidaan kilpailijoita ja pidetään sitä yhteisöllisyyttä kuntosaleilla juttelemalla ja netissä viestimällä ilmassa, itse tällä tavalla asiat on rakentunutkin, se yhteisöllisyys ja jengi ja muu, ja sillä tavalla ne pidetäänkin. Ja itse edelleenkin nautin, kun vaikka Helsingissä Mayors Gymillä ohjaa vieläkin, niin siitä vanhasta tyylistä voi vähän jutella ja joku vähän karjuu siellä ja joku pyytää varmistamaan ja ihmisiä yhdistää se, että sen salin ulkopuolella ollaan ketä ollaan ja siellä salin sisällä ollaan kaikki fysiikan parantajia ja siitä ei ole mikään keneltäkään meiltä muilta pois ja me kaikki voidaan vaan tukea ja tsemppaa ja saada yhteenkuuluvuuden ja tärkeyden ja hyväksynnän tunne toisillemme sillä, että pidetään yhtä, niin se on äärimmäisen tärkeää. Joten ei muuta kuin seuraavaa kertaa.